kilometriä. Joo, mihin tän auton saa laittaa parkkiin? Onks tohon noin on varattu poltto? Mä ajan tähän nää, niin olkoon tässä. Eli nyt viherraho ajeli ilman turvavyötä ja sakkoahan tästä tietysti toki kansalaiselle pitää kirjoittaa. Tossa on muuten tän auton paperit. Ajokorttihan muuten on Mersussa. Ja siellä on ruuhkaa, saatana. Onko se ollut paljon mitään mielenkiintoista? Tääkin on muuten 40 alue, onko se ihan sen takia tässä juttu, että valvotaan? Se on ihan... Siinä valvotaan kaikki samalla vöitä ja nykkeitä, valottomia nopeuksia, kaikkia mahdollista humalaa, mitä nyt tulee. Joo, kyllä. Eli tää on ilmeisesti tää Vääksyn kanava kuitenkin semmonen paikka aina, että tässä on näitä tällaisia iskuja. Pääteillä, mutta mä niin täällä. Joo, ok. On niin vähän, että kun me ollaan liikkuvassa, niin aluetta on lahdesta joka suuntaan. Joo, kyllä, niin. Kyllä. Hei, mikä sun henkilökohtainen mielipide? Toi auto on nyt mulla lainassa tässä ja kun mulla ei ole varaa oikeesti katsastaa omaa autoa, niin pitäisikö mun hommata nyt ihan reilusti vaan semmonen auto, missä ei ole leimaa, ei veroja, ei vittu mitään. Nimittäin mut vietiin kilvet tossa kuukausi puolitoista sitten sellaisesta autosta. Ja mä, kun ei ole rahaa, niin. Ja jollain pitäisi liikkua, julkisetkaan ei liiku ihan joka paikassa, siellä missä mä asun, niin se on vähän syrjässä, niin vittu ne muuten, vaan se käänti. Siinä on työvoimatoimisto näköjään samassa rakennuksessa, se on muuttanut tänne. Vittun komea Volvo kaatana, kattokaa perkele. Tässä on ihan selkeä ruuhka tulee. Kyllä. Näis kattoo mitä täällä on tuota asiaa. Eli Vääksy Asikkala hieman ennen Vääksyn kanavaa tuota on tässä tällainen piste. Niin, katos kun ei ole varaa enää perkelee autoja katsasta, kun katsastusmaksut on noussut ihan saatanasti ja kaikki, niin kyytiin, joo. Mä olisin mielipiteen vaan halunnut, että onko se niin hirveä rike ajaa katsastamattomalla autolla, missä on jarrut kunnossa. Niinhän se on kielletty. No päivää. Morjes. Sakkoa. Siihen voi istua jo. Joo, istuttiin. Siinä on sen auton rekisteri, joten se ei ole mun auto, mutta se on mun käytössä nyt tällä hetkellä ihan laillisesti. Ajokortti on toisen auton mistäs me tiedämme, kyydissä. Kuka sinä olet? No kuule, mut tuntee varmaan kaikki Lahden poliisit. No se nyt ei taas sitten ratkaise tätä asiaa. Aika järeä upsi on, tai toi jännitteen nosto jo autossa. Eikö mua puhalluteta ollenkaan? Nenä on ensimmäinen, mikä tuntee sen. Kun tulet tähän autoon, laitetaan ovi kiinni, se on nenä on ensimmäinen. Meinaatko, että tunnistat? Sensori. Kyllä. Ihan oikeesti? Kyllä, sen huomaa. Sen huomaa todella herkästi. Joo. Se, ja siitäkin huomaa monesti, jos joku pitää ovea auki, haluaa mielellä, että pidetään ovea auki. Mun oli kaikki ikkunat tuossa auki autossa. Ihan ei... Tarkoitan poliisiauto. Joo. Se haistaa heti, koska tää on niin pieni tila. Meinaa, tässä on oikeesti tullut jo sellaisia tilanteita, että mä ihmetyttää, kun ei saatana puhalluteta koskaan. Joo. nyt sitten syntymäaikaa kysyä. 220366. No 366. Miinus 253T niin kuin tapani. 253. Juu. Sieltä löytyy, ei löydy Aata, sieltä löytyy Pertta Eemeli. Pikku Eemeli. Mistä myön? Hyvä kysymys. Olikohan se Lahti? En minä muista. Vittu, Linnassa mä oon ajokortin ajanut vuonna 1994 väliaikaisen ja sitten on Lahden jossain saatanassa ajettu. Olisiko ollut Hollolla? En minä muista. Eikö sulla ennen ollut semmonen Mersu? On se vieläkin, mutta siinä ei ole leimaa. Pertta Eemeli, Saaran lähteen tie Hollola. Juu, sama kyllähän hedelmä. Kyllähän minä nyt sinut muista. Onhan me tossa törmäitä tuolla Lahdessa, kun yöllä ollaan siinä ratatiesillan alla puhaluteltu. Niin ai niin, siinä oli joskus. Joo, mä muutaman kuvan siinä nappasin. Moottoripyörä poliisien kanssa olet sanalla ja niin pois. Joo, mä siitä muutaman kuvan otin. Se on aika hienon näköinen laite muuten, sen poliisin moottoripyörä. Siinä on aika paljon sellaista lisälaitetta.
se tutkahan mua siinä kiinnosti, kun mulla oli silloin se ylinopeusjuttu vääntö siellä Pieksämäellä. Niin. Kun mä en ihan saatanan varmuudella ajanut niin kovaa, mitä se tutka väitti. Mut kyllähän sen tiedät, mitä siinä käy, kun tavallinen ihminen lähtee vääntämään koneistoa vastaan, niin turpaahan siinä tulee, mutta pakko se on vaan yrittää. No, mikäs merkataan tällä kertaa puhelinnumeroksi? Tälle. Laita vaikka 0400. Mm-hmm. 202552. Silloin sulla ei ollut partaa sillä tavalla kuin tavalla. Ei, nyt on perkele tullut tällainen pöheikkö tähän. Että... Elikkä turvavyö käyttämättä jättäminen on nimike, mikä on liikennerikkomus, ja 35 euroa on seuraamus. Sitten kun kysytään, että kiistää tai ei kiistää tätä tapahtunut. Periaatteen vuoksi varmaan nyt pitää kiistää, että saa maksuaikaa. Nyt on sellainen tilanne, että on pakko kiistää, koska mullahan on laillinen oikeus siihen. On. Ihan. Haluatko sen kiistämisen tueksi lausua, että haluan maksuaikaa? Itse asiassa mä kiistän maksukyvyn, saatana. Eikö mulla ole sellainenkin mahdollisuus laittaa? Se ei kuulu rikesakkoihin. Se on taas sitten näissä rangaistusvaatimuksissa. No, laita sinne syyksi sellainen. Että ei, nyt on ihan oikeasti taloudellinen tilanne on se. Mä en ajelisi laina-autolla ensinnäkään, jos mulla olisi vittu varaa ajella omilla autoilla. Ja mä haluan nyt selventää ja kertoa sen, että se maksuaikahan ei pitene tällä kiistämisellä. Niin, mutta mä voin sen, mä saan tämän kyllä sitten taas eteenpäin niin, eri oikeusasteisiin. Niin, että se on niin tämä homman juttu nyt sitten taas. Tää on vähän, niin, mä taas joudun poikkeamaan siellä, mutta tää on tällaista. Ja sit sehän se tulee vielä kalliimmaksi, kun sinne haluu pois. Eikä tuu. Mä oon ihan oikeesti, mä oon tässä yhteiskunnan Kataisen paskaloukossa tällä hetkellä. Eli nyt mennään ihan lyhyesti ytimekkäästi. Haluat kiistää asian ja mitä haluat lausua kiistämisen tueksi? Muistelisin käyttäneeni turvavyötä. Sanotaanko nyt tällä kertaa näin. Mites muuten tässä nyt, onko tässä ollut kauheasti ylinopeuksia? Tämähän on semmoinen paikka, että tämä on oikeasti sellainen mesta, että tässä pyörii lapsia aika paljon. Että tässä on, ei ole nyt ollut mitään. Tässä on ihan oikeasti liikenneturvallisuuden kannalta niin hyvä, että ajellaan vähän rauhallisemmin. Joo, ei ole ollut nyt mitään hirveää. Mutta siitä huolimatta, että kiistät, niin tuohon epäilyn allekirjoituskohtaan tiedotusaineistoon on kerrottu nämä noin asiat. Jeps. Sitten täältä saat vielä tämän oman kappaleen, ja nyt kun oot kiistän asiaa ja haluat saattaa asiaa eteenpäin, niin myös tähän allekirjoitus. Joo. Näin, eli tilisitolomakin on tämä, jos jostain syystä päätät olla käyttämättä tästä viikon valitusajan kuluessa tätä vastustamisoikeutta tänne käräjäoikeuteen, missä on tässä on osoite ja paikka. Joo, ok. Ja silloin on maksuaikaa 2 viikkoa. Joo. Mutta jos tosiaan käytät sitä vastustamisoikeutta, niin tätä ei silloin käy. Tää on sääli, että ettei pääse lusiin, nimittäin mä lähtisin ihan protestimielessä lusiin tähän hommaan. Koska tää on ihan vedetty tää Kataisen politiikka. Sitä eihän mä protestoi ollenkaan sua vastaan, sähän teet duunia siinä. Mä protestoin ihan täysin tätä saatanan paskayhteiskuntaa vastaan, missä niinku köyhät vedetään nyt ihan oikeesti niin ahtaalle, kun voidaan ahtaalle vetää. Mutta ei se mitään, hei, hyvää päivänjatkoa. Morjes. Jatketaan tässä matkaa ja... Käydään. Tää oli tutustuminen Vääksyn päivä elämään. Ja näin pois päiten. Jees, tällainen tapahtuma tässä Vääksyssä ja ei se mitään. Jatketaan matkaa, kaunis päivä, ei oo hirveen liian kuuma ja näin pois päin.